ihan ennen kuin viskoosia aletaan leikata. Suurin osa viskooseista kutistuu varsinkin pituussuunnassa, eli on hyvä pestä. Mulla on täällä nyt tää leikattu reuna. Mä käännän kankaan oikeat puolet vastakkain. Ja hurautan nää tästä saumurilla yhteen. Tän jälkeen mä heitän tän pesukoneeseen. Ja hei, ootan tietoinen, että viskoosi ei tykkää kovasta linkoomisesta. Eli jos sä pistät viskoosia pesuun, niin tommonen hieno pesu on tosi kova juttu. Eli silloin se linkouskierros on 400-800. Silloin sun viskoosi ei myöskään rypisty niin paljon. Eli sä säästät hirveästi aikaa siinä, että sun ei tarvitse sitä niinku hullun raivolla hinkata sileeksi millimetri millimetriltä. Eli kumpi kippää, oikeat puolet nurinpäin. Ei kannata ehkä tehdä mitään spiraalia, vaan pistää ihan suoraksi. Ja esipesu.